Oikein hyvää sunnuntaipäivää kaikille ja Jumalan armoa ja rauhaa. Olet sydämellisesti tervetullut mukaan seuraamaan tätä Facebook-live-lähetystä täältä Alavuoren baptistiseurakunnasta Rauhankuja yhdestä. Minun nimeni on Leif Lindeman ja olen tämän seurakunnan työntekijä. Tänään me saamme kuulla täällä musiikkia ja Jumalan sanaa ja meillä on täällä vieraita tuolta Jyväskylästä. Tommi Leskelä ja Jari Ketola sitten, ketkä palvelevat täällä sanassa. Olet sydämellisesti tervetullut mukaan seuraamaan tätä. Ja me rukoillaan tähän alkuun ja pyydetään siunausta tähän meidän yhdessäolo hetkeemme Jeesuksen kalliissa nimessä. Kiitos Jeesus, me kiitämme tästä armon päivästä. Kiitämme siitä, että olemme saaneet yhdessä kokoontua Kristus kallis sinun sanasi eteen, joka on iänti kestävä ja muuttumaton. Kiitos, että sinä tiedät meistä jokaisen. Sinä tunnet meidän elämämme. Näet kaikki, mitä me tarvitsemme. Tiedät, missä elämän tilanteessa itse kukin ihminen on, joka tätä tilaisuutta seuraa. Me rukoilemme, Kristus, sinun pyhän henkesi läsnäoloa ja voimaa. Niin, että me saamme kokea, Jeesus kallis, että sinä pyhän henkesi kautta tahdot kohdata ihmisiä siellä vastaanottimien ääressä. Näet monet rukousaiheet, joita siellä sydämellä on. Kiitos, että huomioit sen. Ja siellä kun ihmiset katsovat tätä, niin yhdessä kaikki me yhdymme tähän rukoukseen. Ja me rukoilemme, Kristus kallis sinua. Ja olet sanassasi sanonut, että sinä kuulet meitä. Kiitos, että tänäkin armon päivänä me saamme odottaa sinulta, että sinä puhut meidän elämäämme. Kiitos, että sinä tahdot, Jeesus kallis, ohjata niin meidän jokaisen elämää, että me eräänä päivänä voisimme nähdä sinut kasvoista kasvoihin. Me kiitämme sinun veresi voimasta, joka on tänäänkin voimassa. Se on voimallinen puhdistamaan meidän elämäämme, antamaan syntiä anteeksi. Kiitos, että me saadaan olla sinun kasvoisi edessä tänään avoimin sydämin, Jeesus. Ja me rukoilemme, että kohtaat meidän elämäämme. Me tahdomme tässä hetkessä rukoilla tuon rukousaiheen puolesta, joka yöllä tuli, isän ja pojan puolesta, ketkä ovat olleet auto-onnettomuudessa. Näet heidät, tiedät tuon tilanteen, Jeesus kallis, armahda ja auta. Uudista tekosi heidän elämässään. Anna heidän kokea, Kristus kallis siellä, että he koko sydämessään kääntyvät sinun puoleen ja huutavat avuksi sinua. Ja sinä olet luvannut auttaa. Kiitos, että siunaat heitä. Anna lääkärille viisautta, kun he operoivat siellä. Jeesus kallis, varjele ja siunaa, että he Jeesus kallis on kaiken keskellä voivat nähdä, Jumala kallis, että sinä armahdit ja autoit, että mitään pahempaa ei tapahtunut. Kiitos Jeesus, tätä me rukoilemme, ilmesty veresi voiman kautta. Siunaa jokaista, jos sinne kommenttikenttään on tullut niitä rukousaiheita. Kiitos, että sinä huomioitset ja näet siellä, missä ihmisellä on hätää, on tuskaa, on elämän kysymyksiä. Kiitos Kristus, että sinä et kenenkään ohitse kulje. Ja tänä päivähetkenä me saamme jäädä sinun siunaavan kätesi alle, Isä Jeesuksen nimessä. Aamen, aamen. Me kuullaan tähän jatkoksi vielä yksi laulu. Ja sitten tämän laulun jälkeen Tommi Leskelä tulee sitten aloittamaan tätä tilaisuutta Jumalan sanalla. Rauhaa. Vanhasta testamentista 3. Mooseksen kirja ja 6. luku luen sieltä jakeesta 12 eteenpäin. Ja tulta pidettäköön siten vireillä alttarilla, älköönkä se koskaan sammuko, ja pappi sytyttäköön alttarilla halot joka aamu. Ja asettakoon sen päälle polttouhrin ja polttakoon sen päällä yhteysuhrin rasvat.
Tuli palakoon aina alttarilla, älköönkä koskaan sammuko. Jumalan tuli on tärkeintä melkeinpä, mitä uskon elämässä meillä voi olla. Ja kun puhutaan hengen tulesta, me emme puhu tällaisesta aggressiivisesta roviosta pelkästään. Joku voisi ajatella, että huutaa vain kovaa ja riehuu, niin se on sitä tulta. Mutta Jumalan tulessa on läsnä koko Jumalan persoona, hänen pyhyytensä, kiivautensa, armollisuutensa, pitkämielisyytensä, rakkautensa. Se on jotakin, joka ei ole ihmisestä. Ja jos Jumalan tuli saa ihmisen vallata, me huomaamme ihmisestä, tässä on jotain pyhää ja taivaallista. Ja tämä Jumalan tuli haluaa vallata jokaisen uskovaisen. Minä olen joskus luin aikoinaan sellaisen tapauksen eräästä lasten leiristä. Siellä oli tällainen kehitysvammainen Pillyniminen poika. Jokainen lapsi piti vuorollaan aamun avauksen ja nyt tuli Pillyn vuoro. Hän oli huono puhumaan myös, hän änkytti kiivaasti, mutta oli uskovainen nuori mies. Kaikki naureskeli siellä, kun Pilly nousi sinne ja hän saa muutaman minuutin änkytyksessä kaksi lausetta ulos suustaan. Ja ne kuuluivat, minä rakastan Jeesusta ja Jeesus rakastaa minua. Kun hän oli änkyttänyt loppuun nuo sanat, niin siellä oli monien nuorten silmistä valui kyyneleet ja tuolle leirille alkoi herätys, moni tuli usko. Nyt ei ollut kyse siitä, että tämä Pili olisi käynyt raamattukoulu ja hän olisi opiskellut alkutekstejä myöten ja olisi niin taitava, että hän kaikki väittelyt olisi sanan voittanut ja tällä tavalla eikä puhetaidoista. Oli vain siitä, että oli aito tuli tuon nuoren uskovaisen sydämessä. Ja se ymmärrettiin, se mursi ihmisten sydämiä ja Jumala pääsi toimimaan. Tätä me tarvitaan tänä päivänä jokainen uskovainen pimeässä lopun ajassa. Tuo Jumalan tuli lasketaan vain Kristustielle, missä ihminen kieltää itsensä, uhraa koko elämänsä ja tekee Jumalan tahtoa. Se on se kaitatie, missä on tulta. Frank Manks näki kerran näyn tästä kaidasta tiestä. Siellä oli kaita polku, joka oli valaistu. Mitä pitemmälle sinne reunoille mentiin, sen pimeäksi kävi. Ja moni kulkija sitten poikkesi kaidalta tieltä, meni sinne varjoihin. Monet katosivat pimeyteen, tulivat hetken päästä takaisin. Ja monien kohdalla kävi niin, että jotka sinne varjoihin meni ja pimeyteen, eivät koskaan palanneet tuolle kaidalle tielle. Sitten en tiedä, oliko Frank, joka näki myös toinen uni kaidasta tiestä. Sitä kulki uskovaisia ja reunoilta hyökkäsi jalopeuroja ja ne oli kettingeillä kiinni siellä, mutta ne ei ihan ylettynyt sinne kainalle tielle. On merkillisiä näkyjä, varmasti oli Jumalalta. Mutta Jumala haluaa, että me kuljimme tuota kaitaa tietä, se on se pyhä tie, missä pyhä tuli palaa. Jos näemme ihmisen, joka on uhrannut koko elämänsä Jumalan alttarille, siihen tulee Jumalan tuli. On merkillinen sellainen ihminen, jossa palaa pyhä tuli. Sen lähelle, kun tulee ihminen, hän ikään kuin hengessään lämpiää. Se on ihmeellistä katseltava. Mutta jos tuli sammuu alttarilta ja sitä lähestyy, ei se ketään lämmitä. Kaiken maailman hämähäkit ja koppakuoriaiset alkaa nousemaan alttarille ja Beelzebulin kärpäspari pörisee ympärillä kaikessa vapaudessa. Mutta silti lopun aikana on huomannut, että on vähemmän ja vähemmän uskovaisia, jotka haluavat kulkea tuota kaitaa tietä, missä Jumalan tuli palaa. He ikään kuin etsivät Raamatusta porsaalle reikiä, että saavat niin kuin laveamman tien omalle lihalleen. Mutta ei se näin mukaan mene Raamatun mukaan. Jumala haluaa, että me lyömme kaiken peliin, ja kun alttarille on asetettu kaikki, taivaasta tulee tuli. Ja tämä on sitä elävää, valtavaa uskon elämää. Kerran kuulin parikymmentä vuotta sitten erään saarnan ja siellä puhuttiin sellaista viisaasta lakimiehestä, joka siellä kuolemaa tehdessään sitten oli ottanut Raamatun lakikirjan sijaan ja siellä hikikarpalot valu otsalta, kun hän sitä tutki ja kun
perheenjäsenet kysyivät, että mitä sinä teet. Hän sanoi, että minä etsin porsaanreikiä. Hän oli koko elämänsä oppinut työnsä puolesta etsimään porsaanreikiä, että pääsee, mutta nyt hän ei niitä löytänyt Raamatusta, sillä Raamattu sanoo, että kaikista synneistä on tehtävä parannus ja vietäväni Jeesuksen vereen ja siinä armo pesee ja puhdistaa ja vapauttaa ja sitten tuli lankea. Tämä on se Raamatun tie. Ja jos tänä päivänä tuntuu, että tämä tuli ei palaa, niin Jumala kutsuu uudestaan. Jos et ole koskaan tälle tielle lähtenyt, niin lähde nyt. Ja jos olet kompuroinut kauemmaksi varjoihin, lähde liikkeelle uudestaan ja palaa tälle tielle. Aivan samalla tavalla kuin Jumala Abrahamille kerran sanoi, nouse ja lähde täältä, niin samalla tavalla Jumala haluaa sinulle. Ei Abraham tiennyt, että mitä tästä seuraa, mutta hän tiesi, Jumala on sanonut, tämä on jätettävä taakse ja lähdettävä sinne, minne Jumala kutsuu. Ja hän 100-prosenttisesti luotti Jumalaa. Sitten on sellaisia monia vaaroja, missä tuli sammuu. Ja on se, että ei lisätä puita. Me tarvitaan uskovaisten yhteyttä, Jumalan sanaa ja rukousta. Ilman niitä me emme elä. Sitten on paljon vaaroja. Ylpeys on sellainen. Moni voi ylpistyä. Joku voi ajatella, että on niin hyvä laulamaa, että kyllä tässä selvitään, että ei tarvitse tässä Herralta apuja pyytää, mutta ei kannata lähteä. Joku voi ajatella, että tässä on 30 vuotta saarnattu, että kyllä tästä selvitään, mutta tuli vaan sammuu, jos et mene polville ja pyydä Herralta apua, vaikka kuinka paljon on sitä kokemusta tullut. Kerran kuuli yhdessä saarnassa sellaista ylpeästä miehestä, joka aina elviistä, hän ei Jeesusta tarvitse mihinkään, hän kyllä pärjää ilman Jeesustakin ihan omilla voimillaan. Ja tälle miehelle kävi sitten niin, että hän tippui sellaiseen virtaan ja hän ajatteli, että nyt tuli kuolema, nyt ei päästä. Ja hän huusi kovalla äänellä, Jeesus auta. Ja hän näkee siellä rannalla puu ja puun oksa, hän juuri saa kiinni siitä. Ja kun hän saa oksasta kiinni, niin hän sitten sanoo, että no eipäs tässäkään Jeesusta tarvinnut, että omia avun selvittiin. Ja samalla oksa katkesi ja vei virta miehen helvettiin asti. Älä koskaan luota omiin voimiisi, vaan pyydä Jumalalta apua. Kaikki yksinkertaisetkin asiat, jossa näyttää, että sinä itse pärjäät, se on Jumalan armo. Luotetaan vain Herraa, eikä koskaan. Olkoon meillä jano jatkuva Jumalan puoleen. Jatkuva jano tähän sanaan ja rukoukseen, niin kuin juopolla koskenkorapulla. Me tiedetään, että jos juopolle annat 10 euroa, niin laskukone pyörii tämän ja verran, ja saako sen pullo, ja näin monta kaljaa, rislapaperia, ja heti alkaa, olkoon meillä sellainen mieli, tässä on 30 minuuttia, nyt on väkevät rukoushetket heti, ja minä kerkiän täältä ammentaa, ja ehkäpä naapurille käyn vähän todistelemassa, vienpä tuosta vähän tuo korvapuustajakin tuli tehtyä, ja olkoon meillä tällainen samanlainen jano. Me tiedetään, että kun tilipäivä koittaa juopolle, niin siellä ollaan niin alko-ovella melko vikkelästi tai kapakassa. Olkoon meillä se, kun täällä kokousaika koittaa, niin siellä niin mikään ei pidättele, on päästävä sanaan kuuloon ja näin korona-aikana sinne netin ääreen. Olkoon meillä se mieli. Me haluamme jatkuvasti lisätä tulta ja janota sitä Jumalan tulta. Koskenkorra pullo on muuten siitä merkillinen esine, että kun sinä viinakaupasta haet sen, niin sinäpä voit ruveta korki auki ja kaataa lavuaariin viimeistä tippaa myöten ja hana alla täyttää sen vaikka vedellä tai vaikka Coca-Colalla tai vaikka piimällä. Ja Raamattu sanoo, me olemme saviastioita. Meidätkin voi täyttää monella eri tavalla. Ja miten me itsemme täytämme, sillä on valtava merkitys. Jumala haluaa, että me täytymme hänen pyhyydellään, sanallaan ja tulellaan ja olemme sitä täynnä. Ja miten sinä itsesi täytät, niin siitä ei paljon naapureita voi sitten syyttää, jos ei oikein usko, liekki ole syttynyt. Venäjältä kuuli sellaisen tapauksen, sillä oli Sergei-niminen kaveri menestynyt ATK-bisneksessä ja kaikki rullasi elämässä hyvin, mutta tuli sellainen päivä, mafia ryösti rekkalastillisen tavaraa, rahat meni, tyttökaveri jätti. Ajatteli, että nyt meni niin katkeraan sävyyn tämä elämä, että hän tuolla joenjäällä on sen verran ohkainen tuo pinta, että kun hän sinne menee pomppimaan, niin kyllä se vie ja tämä loppuu tämä tuska tähän. Ja Sergei tätä mietti, niin hän siellä näkee, kadulla on eräs
rakennus, siellä ovi käyti tiheään siellä ja sellaista iloisen näköistä porukkaa menee yhtenään sisään. Hän ajattelee, mikä ihmettä, minäpä menen tuonne vähän lämmittelemään ennen kuin tuonne hyiseen virtaan hukuttaudun ja tutkimaan tuota, että mikä tämä on. Ja siellähän uskovaista aloittelee kokousta ja siellä ruvetaan Jeesuksesta laulamaan ja Sergei on ateistimies. Hän sitten kuitenkin rukoilee, että jos sinä Jeesus, josta nämä höpöttävät on todellisuutta, niin ja jotenkin sen minulle ilmoitat, niin minä lähden seuraamaan sinua, mutta jos tämä on sitä teatteria, niin kuin minä luulen, niin sitten tuonne jäälle vain tämän jälkeen ja tämä loppu tähän. Ja saarnaa ja sitten lopettelee ja hän sitten profeetoi, että täällä on mies, jonka Jumala haluaa nyt kohdata juuri tässä kokouksessa. Ja Sergei ajattelee, että ihan teatteri on samat laulut ja levyt pyörii joka kokouksessa. Ja sieltä nouseekin joku ja menee alttarille ja taas saarnaaja sitten sanoo rukouksen, että täällä on mies, jonka Jumala, ja 3-4 kertaa sama homma. Ja Sergei ajattelee, että ihan satua, vetää pomppaa jo nappia, lakkia päähän siellä eteisessä. Ja sitten hän tuntee, että käsi lasketaan olkapäälle. Se saarnamies on siinä ja sanoo, sinä olet se mies. Ja Sergei lähtee kokouksesta muuttuneena miehenä, eikä lähde jäälle, vaan lähtee seuraamaan Jeesusta. Mutta sen tähden tämä, että tuli paloi Jumalan palvelijan sydämessä. Palaako Jumalan tuli sinun sydämessäsi tänä päivänä? Haluatko, että se palaa sinun sisällesi? Aamen. Jumala armoa ja rauhaa ja terveisiä Jyväskylästä, seurakunnalta ja kotiväeltä ja lähettivät sitä tänne ja vaikka tässä kotikonnuulla onkin ihan mukava taas pyörähtää, niin tämä on kyllä ensimmäinen laatuaan tällainen live-kokous ja koen suurta vajavaisuutta asian kanssa, että mitenkä tässä mennään. Mutta senkin takia niin ollaan tässä pikkuhetki rukouksessa. Herra, me kiitetään sua siitä, että saadaan, Herra, tänä sunnuntaina jälleen hiljentyä sun sanasi eteen. Herra, me oikein pyydetään sitä, että avaa tuo sanasi meille niin, että totisesti se saa muuttaa meitä sisältä käsin, Herra. Herra, tuoda meidän elämäämme, Herra, jälleen iloa ja valoa. Herra, sitä ja tuota tulta, jota me kaipaamme, Jeesus rakas. Herra, anna oikein voitelusi tälle sanalle. Anna sen vaikuttaa se tahtomallasi tavalla, Herra. Ja anna meille kuulijoille, Herra, anna meille avoimet korvat ja vastaanottava sydän jokaiselle meistä. Nimessäsi, aamen. Ja niille, jotka tosiaan ei tunne, niin olen Ketolan Jari. Juureni ovat tästä noin 20 kilometriä pohjoiseen, eli kotinurkilla ollahan. Ja Herra sitten pelasti mut tuollaisena nuorena poikaasena. Siitä on nyt äkkiä laskettuna 37 vuotta ja siitä lähtien on saanut Jeesuksen seurassa kulkea. Ja kyllä se niin on, että parempaa tietä ei voisi valita. Ja silloin 37 vuotta tapahtui jotain sellaista, mistä profeetta Hesekiel kertoo täällä Hesekielin kirjassa 30. luku jakeesta 26 jakeeseen 27. Ja minä annan teille uuden sydämen ja uuden hengen minä annan teidän sisimpäänne. Minä poistan teidän ruumistanne kivisydämen ja annan teille lihasydämen. Henkeni minä annan teidän sisimpäänne ja vaikutan sen, että te vaellette minun käskyjeni mukaan, noudatatte minun oikeuksiani ja pidätte ne. Tässä profeetta Hesekiel profetoi siitä, kuinka juutalaiset tulevat palaamaan kotimaahansa. Ja mehän olemme sitä tässä 1900-luvulla nähneet, kuinka näin on käynyt. Eli voidaan sanoa, että tämä profetia on osittain toteutunut. Juutalaiset ovat palanneet kotimaahansa pakana tai muukalaiskansojen keskeltä, mutta heidän sydämensä on edelleen erossa Jumalasta. Mutta koska Raamatun ilmoitus on monitasoinen, siinä ei ole tunnetusti vain yhtä kerrosta, vaan niitä löytyy useita, niin me voidaan tämäkin profeettia omistaa
kohdallamme Jeesuksen antama uuden liiton kautta. Ja mistä täällä roomalaiskirjeessä Paavali tässä toteaakin asiasta näin. Roomalaiskirjan 2. luku ja 29. Paavali sanoo asiasta näin. Vaan se on juutalainen, joka sisällisesti on juutalainen, ja oikea ympärileikkaus on sydämen ympärileikkaus, hengessä, ei kirjaimessa, ja hän saa kiitoksensa ei ihmisiltä, vaan Jumalalta. Ja kun me tässä luettiin, että Jumala ottaa pois sen kivisydämen ja antaa lihasydämen, tässä hyvin elävästi kuvataan sellaista tapahtumaa, mistä Jeesus käyttää nimeä uudesti syntyminen. Me ymmärretään, kun jo ihminen pääsee uskoon, hän uudesti syntyy, ja tämä on se asia, mitä Jeesus suorastaan vaatii. Jos ihminen ei ole uudesti syntynyt, hän ei pääse sisälle taivasta valtakuntaan. Sen kivisydämen pitää vaihtaa tähän lihasydämeen, ja niin kuin Paavali käytti tuota kielikuvaa ympärileikkauksesta. Ja kun me puhutaan vanhan testamentin puolella sydämistä, mistä jo profeetta Hesekiel käyttää tästä sanaa leve, niin se tarkoittaa tuolla vanhassa testamentissa ihmisen sisintä. Se tarkoittaa tahdon, tunteen ja mielen keskusta. Eli tämä on oikeastaan sitä meidän olemuksemme ydintä. Ja tuosta olemuksen ytimestä sananlaskujen kirjoittaja toteaa näin. 4. luku ja jae 23. Yli kaiken varottavan varjele sydämesi, sillä sieltä elämä lähtee. Meidän sydämemme on sen elämän kannalta ehdoton. Se, että se on oikeassa suhteessa Jumalaan. Että se on varjeltunut kaikelta sellaiselta saastalta, mitä tämä maailman aika tarjoaa. Ja tässä Raamatun kohdassa, mikä Hesekielistä luimme, niin esiteltiin 2 erilaista sydäntä. Tässä ensinnäkin on kivisydän. Ja kun minä sitten tykönäni mietin, että mikä tämä tällainen kivisydän voisi olla, mitä tämä yrittää puhua, kun sydän on kiveä, minkälainen se silloin on. Tuossa kaivoin sitten esille muutaman kohdan, 3 pointtia. Ja ensimmäinen on tällainen, että kuten kaikki tiedämme, kivi on kovaa. Joku on kivi kova ja kun siihen varpaansa täräyttää, niin kyllä se tuntuu. Varvas on se, jossa tuntuu, kivessä ei tunnu mitään. Kova se on. Ja tuo kovuus on myös vertauskuva siitä, että ei ole tunteita. Joku on tunteeton. Kun ihmisillä on kivi sydän, niin se on tunteeton. Se ei koe sääliä, se ei koe myötätuntoa, saatikka mitään tällaista niin kanssaihmistä kohtaan. Se on kuin kivi, kuollut ja kylmä siellä rinnassa. Jeesus kertookin vertauksen, täällä Luukkaan evankeliumin 10. luku, tällaisista kivisydämisistä ihmisistä. Täällä jakeesta 29, jakeeseen 37 on vertaus lauppiasta samarialaisesta. Me emme nyt lue sitä ajan säästämiseksi, mutta siitä otan esille 2 henkilöä. Täällä eräs mies vaeltaa Jerusalemista alas Jerikoon ja joutuu ryöpärien käsiin. Ja jakeesta 30. Niin vaelsi sattumalta eräs pappi sitä tietä, näki hänet ja meni ohitse. Tuo Jerusalemista Jerikoon vievä tie on hyvin mutkikas. Siellä on erittäin mainio. Se on erittäin mainio paikka valmistaa väijytyksiä, käydä matkalaisten kimppuun, ryöstää heitä ja viedä heiltä omaisuudet mennessään. Ja näin oli tälle poloiselle käynyt, hän oli tämän kohtalon kokenut, ja hän on siellä verissään tien poskessa, niin tulee pappi. Pappi, jonka tehtävänä on kirkastaa Jumalaa, palvella Jumalaa, siellä kaikkein pyhimmässä temppelissä. Pappi tulee siihen kohdalle ja voisi ajatella, että tällainen Jumalan lähellä oleva ihminen, sillä on sydän kohdallaan. Täällä Jeesus vaan toteaa lyhyesti, no se pappi näkee tämän miehen, joka valittaa tuskiaan siellä tienposkessa,
haavoille lyötynä, verisenä, näkee ja toteaa, että siellä se makaa ja menee ohi. Uskon, että se on aika lailla oikein väittää, että tällä papilla oli kivisydän. Se ei paljon hetkahtanut. Sitten me luetaan eteenpäin. Samoin leeviläinenkin. Kun hän tuli sille paikalle ja näki hänet, meni hän ohitse. Leeviläisten tehtävänä hän oli palvella sitten temppelissä, laulaa ylistyslauluja, hoitaa noita käytännön asioita. Eli leeviläinenkin oli ihminen, joka oli käytännössä ja periaatteessa hyvin lähellä Jumalaa. Jumalan palvelija, niin kuin tuo pappikin. Ja luulisi, että Jumalan palvelijalla edes olisi se sydän sykkisi läheisiä kohtaa. Mutta yhtä lailla leeviläinen näkee, että siellä se poloinen makaa ja ajattelee vaan omaa etua, että jos se, että nyt kun äkkiä tästä lähden, niin mulle ei käy samoin. Kivisydän oli siellä rinnassa ja ajatteli vaan omaa parastansa, ei sen toisin. Lisäksi, kun me sitä kivisydäntä vielä tarkistellaan, niin me todetaan, että kivimateriaalina on hyvin joustamaton. Jos me kokeillaan jotakin kiveä tuoda esimerkiksi ovesta sisälle, niin jos se kivi on liian iso siihen oveen, niin ei se kivi jousta. Kyllä siinä karmit joustaa, tai sitten me katsotaan isompaa reikää, että saadaan se haluamme paikkaa. Kivi ei jousta omastaan yhtään mitään. Se pitää oman muotonsa. Ja varsin tämä meidän suomalainen graniitti, se vasta kova onkin. Se pitää kyllä muotonsa. Se, ja mulle se puhuu siitä, että kun on kivi sydän, niin ihminen ei ole valmis antamaan omastaan. Se ei ole valmis joustamaan mistään, vaan asiat on justiin niin kuin minä sen sanon, ja siihen tuosta viisi hirttä poikki, ja se on siinä. Tällainen on kivi sydän. Se ei jousta, se ei myötäile, se ei tule vastaan. Asiat ovat juuri niin kuin tuo kivi sydäminen. Ihminen on sen asian ajatellut. Ja vielä kolmas asia, me tähän väliin sanon, että me emme harrasta Tommin kanssa sellaista, että me suunnittelemme, mistä me puhumme, vaan kummatkin varjelee omia tekstejä, minä jopa niin paljon, että en edes vaimolleni kerro, mistä aion puhua. Niin tuossa kun kuuntelin, niin totesin, että nyt meni tekstit kohdilleen ja nimittäin kivi ei syty eikä pala. Kiveä et saa palamaan, et millään tavalla. Jos siellä rinnassa on kivi sydän, niin se ei syty. Me tiedetään, että jos vaikka kiven kantaisi kuinka ison nuotion, kokkoon tai rouhuun ja antaisi olla siellä kuinka pitkään vaan, niin ei se pala. Intiaanit teki muuten tällä lailla, että ne pisti kiviä nuotioon ja sitten sen kuuman kiven jollakin apuvälineen ja toivat hikimajaan ja heittivät vettä päälle ja se antoi kiukkuiset löylyt. Siihen se onnistui, mutta sen, kun se kivi kylmeni, niin se oli ihan saman muotoinen. Se ei ollut muuttunut mihinkään, vaikka se oli kuinka ollut siellä tulen keskellä. Kivi sydän ei syty. Se pysyy muuttumattomana. Ja me ymmärretään, että kun Jeesus vaatii uudesti syntymistä ja muuttunutta sydäntä, niin kivi sydän on sellainen, josta tulee päästä eroon, niin kuin tämä Hesekiel tässä sanoo. Sitten, minkälainen sydän meillä tulisi olla? Minkälainen sydän on Jumalalle mieluinen. Täällä puhutaan tästä lihasydämestä ja sitten kun me rupeamme miettimään lihaa, minkälaista on liha? Pihvikyljys, mikä osa nyt sitten eläimestä tai lihasta, mistä se liha nyt on otettukaan, niin yleensä se on pehmeä. Se joustaa. Ja
Meillähän on tällainen sanonta, mikä kuvaa sitten tunne, se voi, ja kun me käytetään, että jos joku asia tuntuu meistä todella, vaikuttaa meihin todella kovasti, tuntuu meissä hirmuisen pahalta, niin me sanotaan, että me ollaan ihan vereslihalla. Liha on sellainen, että se tuntee. Siinä tuntuu. Siinä on se sääliä ja se kokee sen lähimmäisen hädän ja tuskan kohdalla. Eräs intialainen veli kirjoitti, kuinka hän oli seurannut tätä Intian tilannetta. Siellähän tämä koronatilanne on vielä kauheampi kuin täällä meillä Suomessa. Ja sanoi, kun hän siellä kulkee kylästä toiseen, hän näkee sen tuskan. Hänen sydämensä murtuu. Sellaista lihasydän tekee. Se tuntee, se särkyy. Se huomioi sen lähimmäisen hädän, toisin kuin se kivisydän, joka ei tunne yhtään mitään. Ja Jeesuksesta kerrotaan täällä Luukkaan evankeliumissa. Raamattu ei puhu kertaakaan, että Jeesus olisi nauranut, mutta itki hän useamman kerran. Ja tässä Luukkaan evankeliumin 19. luvussa jakeessa 41 kerrotaan, ja kun hän Jeesus tuli lähemmäksi ja näki kaupungin, itki hän sitä. Jeesus näkee Jerusalemin. Tietää, mitä Jerusalemin kaupunkia on kohtaava. Tietää, mitä siellä on tapahtunut. Tietää ne ihmiset, jotka tuolla kaupungissa ovat. Se lihasydän, se on vereslihalla. Se tuntee sen tuskan. Se itkee. Sitten toisin kuin kivi, niin liha joustaa ja mukautuu. Se kyllä antaa periksi, että sen saa vähän pienemmänkin pussin suusta sisällä, jos oikein tunkoo. Ja se taipuu, mutta se ei murru. Se on, jos paljaan käsin saa sellaisen kunnon pihvin käsinsä, yrittää sitä taittaa puolelta toiselle, niin saa kyllä ihan taitella, mutta muotonsa se pitää. Mutta se on joustava. Ja sitten se olennaisin juttu lihasta. Liha syttyy, se palaa, se siinä palaessaan se muuttuu. Jeesuksen aikoina vielä temppelissä uhrattiin polttouhreja, kiitosuhreja, ja kun polttouhria tuotiin, niin polttouhrin ajatuksena oli, että minä annan jotakin Jumalalle pysyvästi. Sieltä tuodaan lampaan karetta, sieltä tuodaan kylkeä koko lammasta ja se palaa Jumalalle. Se annetaan pois, se annetaan Jumalalle. Lihasydän on tällainen, se syttyy, se palaa, se muuttuu. Sen tulisi olla Jumalalle annettu. Ja tämä on sellainen Jeesuksen tahto hänen seuraajille. Että Jeesuksen seuraajilla olisi tällainen sydän, joka tuntee, joka sykkii, joka palaa ja ennen kaikkea joka rakastaa. Johanneksen evankeliumissa Jeesus antaa täällä tällaisen kehotuksen 13. luku jae 34 ja 35. Tämä ei ollut kehotus, tämä oli käsky. Uuden käskyn minä annan teille. Että rakastatte toisianne, niin kuin minä olen teitä rakastanut, että tekin niin rakastatte toisianne. Siitä kaikki tuntevat teidät minun opetuslapsikseni, jos teillä on keskinäinen rakkaus. Ja me tiedetään, että kivisydän ei kyllä rakasta ketään. Ei, siellä ei sitä tunnetta ole. Mutta kun meillä on lihasydän, niin sen pitää sykkiä ja sen pitää sykkiä rakkautta. Jeesus sanoi, että sen rakkauden pitää olla sitten sellaista, ja tämä on käsky. Sen tulee olla sellaista, että se näkyy ulospäin. Siitä ei se kukaan tiedä sanoa, että nämä nyt rakastaa toisiaan, jos käyttäydytään ihan samalla lailla kuin kivisydämiset ihmiset. Mistä tietää, että meillä on se keskinäinen rakkaus? Kyllä se näkyy. Näkyy välittämisenä. Näkyy sinä, että otetaan toista kädestä kiinni, viedään eteenpäin, autetaan. Rakkaus on tekoja.
Siitä kaikki teidät tuntevat. Kyllä sen tulee näkyä. Ja kun se sydän oikein palaa sitä Jumalan tulta. Kun siellä on ne halot kohdillaan. Ja kun tuli palaa, niin se rakkaus on suorastaan ylivuottavaa. Joskus on sellaista nähnyt ja on kyllä kovasti ihmetellyt. Todennut, kun täällä apostolien teossa, että tämä on totisesti Jumalan teko työtä ja on saanut ihmetellä vaan, että ja iloita hänen työstään. Mutta, kuten sanoin, niin 37 vuotta on uskonvaellusta tehty ja maallista vaellusta vielä pikkusen pidempään, niin olen pannut merkille ihmisissä ihan sekä uskovissa että ei-uskovissa ihmisissä, että tällainen asia tahtoo tapahtua, että sydän rupeaa kivettymään. Se on kuin luonnonlaki, että pikkuhiljaa, jos ei valvo tilansa ja pidä sitä tulta yllä, niin sydän lähtee kivettymään. Ja tulee taas niitä ei-toivottuja asioita elämään. Tulee niitä asioita, että Jumala ei halua meidän elämässämme olevan. Olen nähnyt tällaisia hyvin katkeria vanhuksia, siellä on kivisydän, joka on kokenut, että minä en ole saanut nyt sitä, mitä mulle kuuluu, ja on hyvin katkeria. Olen nähnyt tällaisia uskovia, jotka enemmän ajavat omaa kuin Jumalan asiaansa. Voi sanoa, että heillä on usko kylmennyt ja siellä on kivettymistä päässyt tapahtumaan. Ja uskoisin, että tästä uskovien kivettymisestä johtuu myös tämä maailman arvostelu, että kun ne uskovatkin on sellaisia. Se johtuu siitä, että siellä on kaksi kivisydäntä iskenyt yhteen ja kipinät on lentäneet. Sen takia se onkin erinomaisen tärkeä kehotus, mitä sanalaskussa oli. Yli kaiken varjeltava, varjele sydämesi. Että se ei kivettyisi, vaan se edelleen sykkisi liha sydämenä. Levittäisi sitä Jeesuksen rakkautta, mitä hän käski meidän levittää. Ja sitten mä olen sitä mieltä, että tämä kivettymisestä johtuu myös, ja Jeesus opettaa näin, kivettymisestä johtuu myös tämä avioerot, että ne se avioliitto, jonka Jumala on säätänyt eliniän kestäväksi, niin jonkun tuomari edessä puretaan. Jeesus itse sanoi siitä täällä Matteuksen evankeliumissa 19 lukuja ja 8. Kun nämä luetaan jakeesta 7. He sanoivat hänelle, siinä oli vastaväittelijänä fariseuksia, miksi sitten Mooses käski antaa erokirjan ja hyljätä hänet, siis aviopuolison ja yleensä sen vaimon? Jeesus sanoi heille, teidän sydämenne kovuuden tähden Mooses salli teidän hyljätä vaimonne, mutta alusta ei niin ollut. Siellä on kivi sydän ja näin se tahtoo ollakin, että jopa uskovien nimeä kantavissa perheissä niin siellä on kaksi kivisydäntä iskenyt yhteen ja eikä ole enää mahtunut saman katon alle. Yli kaiken varjeltavan, varjele sydämesi. Se ei ole turha kehotus, vaan se on erinomaisen tärkeä, että me varjelemme sen sydämemme. Että sinne ei pääse tämän maailman ajan kivettävä vaikutus, vaan se on avoin, elävä ja sykkivä. Se on sellainen lämmin, rakastava, joustava ja joka palaa Jumalan tulta. Ja kun näin on, niin me saadaan toteuttaa sitä tehtävää, minkä Jeesus on meille antanut. Viekää tämä viesti ihan kaikille tässä maailmassa. Me ymmärretään, että kivisydän tuo ihmisen elämään suuren onnettomuuden. Jo täällä ajassa ja kerran iankaikkisuudessa. Mutta Jeesus elää ja vaikuttaa tänä päivänä ja siksi saadaan iloita tänäkin päivänä siitä, että mikäli meidän sydämemme tunnistamme, että meidän sydämessämme on jotakin tällaista kivettymistä alkanut tapahtumaan,
niin me saadaan tuoda sen tälle ihan kaikki valtialle Jumalalle, ihmeelliselle kirurgille, joka jälleen muuttaa tuon kivisydämen lihasydämeksi. Sydämeksi, joka kelpaa Jumalalle, joka palaa hänen tultansa. Meillä on siihen tänään jälleen mahdollisuus. Ja käydään tässä rukoukseen. Rukoillaan, että Herra saisi meidän sydämemme jälleen muuttaa lihasydämiksi niin, että todellakin me saadaan täällä palaa hänen tultansa ja totisesti olla oikein sellaisia iloisia ja voideltuja Jumalan todistajia. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, Herra, että ollaan tässä pieni hetki saatu viettää sinun sanasi edessä. Herra, me kiitämme siitä, Herra, että Herra, me saamme jälleen katsoa sinun sanasi kuin kuvastimeen. Me kiitetään siitä, että se paljastaa, Herra, väärät asiat elämässä. Halleluja! Kiitos Jeesus, Herra, että näet totisesti, Herra, meidän sydämemme asti ja anna meille oikein ymmärrys, Herra, että me osaamme varjella sen sydämemme. Ja Herra, me kiitetään siitä, että jos tässä hetkessä, Herra, sinä näet, Herra, meidän sydämessämme jälleen kivettymistä, niin Herra, poista tuo kivetys, Jeesus. Anna, Herra, jälleen, Herra, se liha sydän. Herra, sellainen sydän, mikä on sinun mieleesi. Mikä palaa sinun tultasi. Mikä, Herra, totisesti on tällainen sydän, joka välittää läheisistä, joka kulkee Jumalan asioilla. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Herra, että oikein kosketat niin, Herra. Herra, että jälleen tuo kivisydän saa muuttua eläväksi. Saa muuttua sinun mielesi mukaiseksi. Ihmeellinen Jeesus. Kiitos, Jeesus, Herra, että ollaan saatu tämä pieni hetki tässä olla. Kiitos, Herra, että siunaat meitä täällä ja, Herra, ystäviä tuolla vastaanottimien äärillä. Kiitos, Herra, että sinä voit kohtaat ja sinä pystyt kohtaamaan. Paikasta huolimatta, ilmesty Herra oikein tänä päivänä mahdollisimman monen kohdalla, Herra. Jälleen Herra tuollaisena sydänkirurgina, niin että totisesti me saadaan oikein jälleen ihmetellä ja Herra iloita siitä työstä, mitä sinä teet. Nimessäsi, aamen. Aamen. Kiitos Jumalalle tästä sanasta, jonka edessä me ollaan saatu olla ja hän tahtoo vaikuttaa niin, että meidän jokaisen rinnassa saisi tykkiä liha sydän ja sykkiä Kristukselle. Se on hänen tahtonsa. Me tätä tilaisuutta päättelemme lauluun ja kiitos sinulle, joka olet mukana siellä seuraamassa. Saakoon Jumala siunata sinun elämääsi ja olla oikein läsnä Pyhän Henkensä kautta ja saako hän sytyttää meidän elämiä ja olla lähellä meidän sydäntämme, ja, niin kuin me täällä kuulimme. Tähän laulu vielä ja siihen me päättelemme sitten tänä sunnuntaina. Siunausta kaikille.